Meinaat sä lopettaa Facebookin käyttämisen? Meinaan, eikä tänä ikinä. Ai ei. Vittu, taas saa. Enää ei Helsinki oikein näe. Ei. Ollaan sonne 7 kilometriä tultu. 8 kilometriä. Aletaan olla pikkuhiljaa avomerellä. Roit kyllä läpikin. Mun naama lähti, kun ei kyllä yllä. Näin siis kuin korkea meikki kävi. Kato. Tää on härski. Tää on niin härski, että... Niin, näet siis miten kallistaa. Sääkään ei nyt ihan oo mitä maailmassa. No ei joo. Jotenkin saa plussaa jostain hommasta. Meni tällaiseen myräkkään.